Tervehdys hyvän ja huonon sään ystävät ja tervetuloa myrskyvaroitus videoblogiin. Kesäkuu on edennyt nyt puolivälin yli ja tähän kohtaan onkin ihan hyvä ottaa lyhyttä tilannepäivitystä. Sää ei koskaan nuku ja sen takia ei tälläkään kertaa mitään vaikeuksia löytää aiheita blogiin. Eli tällä kertaa puhutaan näistä kolmesta aiheesta. Aloitetaan tuosta ukkoskauden tilanteesta, mikä se on tähän mennessä ollut, ja sitten katsotaan vähän tuonne Atlantin taakse ja tehdään lopuksi sitten kurkkaus lähipäivien ukkostilanteeseen. Nähdään vähän juhannusviikonlopun tilannetta, miltä se näyttää. Aloitetaan tästä kesäkuun tämänhetkisestä tilanteesta. Tuossa näkyy vasemmalla nyt kesäkuun keskilämpötilan poikkeamat Suomen säähavaintoasemilla ja sitten oikealla sademäärän poikkeama. Ja ei tässä nyt tälläkään kertaa tietenkään ihan keskiarvoissa mennä moninkaan paikoin, että tuossa voi vasemmalla näkyy keskilämpötilan poikkeamaa, että tämmöistä 1–4 astetta ollaan keskiarvon yläpuolella ja siellä oransseissa laatikoissa nyt näkyy sitten muun muassa tämmöistä tällä 1–19 päivän jaksolla sitten harvinaisen suuria poikkeamia ylöspäin, mutta toki täytyy muistaa, että tässä on vielä kuukautta 10 päivää jäljellä, joten tilanne kerkiää muuttua. Sitten tuossa oikealla näkyy sinisissä laatikoissa nyt sitten noita keskimääräistä sateisempia paikkoja. Ja kyllä täällä nyt sitten paikotellen tuolla pohjoisessa ja sitten maan lounaisosassa niin löytyy sellaisia kohtia, joissa nyt sitten sadekertymää tämän ensimmäisen 19 tai 18 päivän aikana on ollut sitten harvinaisen runsaasti, että on poikkeamaa tuommoista 30, 40, jopa 50 milliluokkaa keskiarvosta ylöspäin. Ja tässä näkyy nyt sitten toi salamamäärä, mitä on tähän mennessä tällä tai ukkoskaudella kertynyt. Ja tuossa kun edellisen kerran päivitettiin tilannetta, niin oltiin aika lailla piikin kohdalla tässä touko-kesäkuun vaihteessa. Ja sen jälkeen tämä nyt oikeastaan sitten laskikin vähän maltillisempia lukemia, vähän tuommoista tavanomaisempaa päivittäistä salamamäärää. Ja tuommoista niin kuin pyöritään tuolla muutaman tuhannen lukemissa. Mutta tämä toukokuun loppu ja kesäkuun alku, kuukauden vaihde, niin teki nyt kuitenkin sen tuohon noin, että 60% keskimääräistä kesän salamamäärästä on jo koossa, eli mennään yli 70 000 paikannetussa maasalamassa ja toi keskiarvo on 113 000. Ja niin kuin tuossa edellisessä päivityksessä mainitsinkin, niin tuommoisia 20 000 maasalaman päiviä ei niitä edes joka kesä ole, ja nyt niitä saatiin tuossa yksi kappale jo koko. Ja jos katsotaan nyt sitten toinen kesäkuuta säätilanteen salamatiheyskarttaa, niin se onkin ihan mielenkiintoisen näköinen. Siinä on vyöhyke tuolta Satakunnasta Pirkanmaan, Etelä-Pohjanmaan kautta sitten aina tuonne Kainuuseen, jossa on tämmöisiä aika isoja salamatiheyksiä. Eli tuossa nyt sitten yli 25 paikannettua maasalamaa per 104 kilometriä näkyy olla punaisilla väreillä, ja se nyt sitten sanallisesti voidaan luokitella rajuksi ilmaksi. Ja siellä nyt sitten paikotellen oli yli tai tuossa 50 tienoilla noi suurimmat salamatiheydet, että muun muassa täältä Satakunnasta niin Kokemäen alueella oli aika suuria tiheyksiä, sitten toisaalta täällä itärajan pinnassa niin oli paikotellen jopa erittäin rajua salamointitiheyttä. Mennäänpä sitten tuonne Atlantin taakse ja katsotaan vähän, missä toi tornadokausi USAssa kulkee, ja siellähän nyt aletaan olla ohi tästä kaikkein kovimmasta sesongista, ja tässä näkyy nyt sitten tilastoa vähän siitä, että miten eri vuosina niin noita tornadohavaintoja kertyy, ja tuossa paksulla turkoosilla viivalla näkyy tämänvuotinen kertymä, ja se on kyllä selvästi tuon keskimääräisen yläpuolella, mikä on tuo paksu valkoinen viiva tuossa, ja toisaalta ei mennä ihan noissa ennätysmäärissäkään, että tuolta löytyy vuosi 2011, joka menee sitten vielä selvästi pykälää ylempänä. Se on toi katkoviiva, joka kulkee kaikkein korkeimmalla tuossa. Mutta ollaan sanotaanko, että selvästi keskiarvojen yläpuolella, ja tähän mennessä sitten noin pyöreästi 1200 havaittua tornadoa tuolta vuoden alusta. Ja tuohan nyt keskiarvo sitten näyttäisi päätyvän tämän tilaston mukaan tuonne 1400, eli ellei tämä nyt kausi ihan täysin tässä hiljene, niin tullaan kyllä toi keskimääräinen vuosikertymä sitten ylittämään.
Katsotaan vähän tuossa sitten vielä vuorokausikohtaista kertymääkin, että tuossa näkyy nyt sitten turkoosilla värillä noita päivittäisiä lukumääriä. Siinä on tietysti päivittäin isoakin vaihtelua, että miten paljon tornadoja havaitaan, mutta täältä nyt pomppaa täältä tilastosta, niin sitten huhtikuun lopusta tämmöinen päivä, jolloin on ollut yli 100 tapausta ja sitten myös näitä tämmöisiä yli 50 ylityksiä sitten muutamana päivänä täällä näkyy. Ja myös tässä näkyy tämä turkoosilla tämän vuoden kertymä ja sitten tällä kertaa harmahtavalla sitten tuo keskimääräinen kertymä. Eli hyvin nopeasti nyt sitten tuosta huhtikuun lopulta sitten tänne kesäkuun vaihteeseen, niin käyrä nousi ylöspäin ja siinä oli hyvin, hyvin aktiivisia vuorokausia useita. No sitten jos nämä laitetaan kartalle, niin tulee ihan mielenkiintoisen näköistä jälkeä. Eli tässä nyt näkyy sitten vähän voimakkuusluokiteltuna näitä tornadohavaintoja. Ja tietysti niin kuin aina on, niin näitä heikkoja 0- tai 1-luokituksen saavia tornadoja on kaikkein eniten. Ja sitten kun mennään ylempiin luokkiin, niin määrät käy hyvinkin vähäiseksi. Eli noin EF5-luokan kaikkein voimakkaamman luokan tornadoja ei ole tänä vuonna nyt sitten rekisteröity tai havaittu, ja näitä EF4 on sitten 3 kappaletta, ja tässä kartassa esitysväri on turkoosi, eli sieltä nyt löytyy Oklahoman osavaltiosta 2 kappaletta niitä, ja sitten tuolta vähän pohjoisempaa 1 kappale, ja tämä alueellinen jakama ei sinänsä niin kuin ole mitenkään yllättävää, että tuossa Kalliovuorten itäpuolella tämä kertymä yleensä on aika terävärajasena sitten, että alueellinen jakauma ei ole sinänsä yllätys. Mutta jos poimitaan nyt sitten täältä joukosta noista EF4-tornadoista tai Barnsdalin tornado, joka tapahtui 6.5., niin voidaan ottaa siitä tämmöinen pieni näyte, että miltä tämmöinen hyvin voimakas supersolu, jossa esiintyy hyvin voimakas tornado, niin miltä se näyttää säätutkalla. Ja tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa näkyy nyt sitä animaatiossa tutkaheijastuvuustekijä ja tuossa oikealla puolella sitten tutkasäteen suuntainen nopeus siten, että punainen on poispäin tutkalta ja vihreä on tutkalle päin. Ja supersoluhan näkyy tässä erillisenä tässä animaatiossa, kunnes se sitten tämmöiseen laajempaan ukkospilvijärjestelmään imeytyy. Ja tässä sitten ennen tätä sulautumista tai imeytymistä, niin tuossa näkyy sitten jopa tommonen pieni pallomainen muoto tuossa, joka kertoo tästä tornadon maanpinnasta repimästä roskasta ja semmoisesta niin kuin irtaimesta tuulen mukana lentävästä materiaalista, joka tulee sitten säätutkalla näkyviin, että tämä on harvinaisen selvä piirteinen, että useinkaan tämmöisiä havaintoja ei välttämättä ihan näin selkeästi näy. Ja pilvihän tai tämä kaikuhan on tämmöinen koukun muotoinen, mikä on sitten tällaisissa supersolukonvektiossa niin tyypillistä. Ja sitten täällä oikealla puolella näkyy tämä säätutka on nyt tässä kuvassa täällä kaakon suunnalla ja tässä näkyy nyt sitten tämmöinen nopeuspari, jossa toinen puolisko on punainen ja toinen puolisko vihreä, eli täällä punaisella alueella poispäin tutkasta ja vihreällä alueella tutkaan päin, ja siinä on käytännössä sitten pyörivää liikettä, mikä on merkki mesosyklonista, joka on sitten taas määritelmänsä mukaan niin supersoluun kuuluva asia, eli siellä on ilma pyörivässä liikkeessä, siellä on käytännössä pyörivä nousuvirtaus, ja nämä on hyvin tyypillisiä piirteitä sitten supersoluilla, mutta eipä tämmöisiä esimerkkejä sitten Suomen puolelta kyllä löydy. Siirrytään sitten tänne meille takaisin ja katsotaan noita tulevia päiviä tuossa loppuviikkoa, että miltä näyttää. Tässä karttasarjassa näkyy Tukkosen todennäköisyys tuommoisella sinertävillä, punertavilla sävyillä, ja näyttää nyt aika tyhjältä tuo kartta käytännössä, että tässä tallennushetkellä, niin kun eletään keskiviikkoa, niin tuolla Suomen etelä- ja kaakkoispuolella on hyvin suuria ukkosen todennäköisyyksiä, ja siellä itse asiassa on myös aineksia sitten tämmöisiä vahinkoja ja vaaraa aiheuttaviin ukkospilviinkin, että taisi olla tuossa Estofexin ennusteessakin niin jopa level 3, eli korkeamman vaaratason tiedote siellä heillä voimassa,
tämä nyt sitten tulee tämä alue ohittamaan meidät tuolta kaakosta ja täällä nyt sitten näkyy tämmöisiä lievästi kohonneita ukkosen todennäköisyyksiä sitten maan keskivaiheella ja sitten tuossa torstaina vielä tuolla idässä, mutta sen jälkeen on kyllä hyvinkin rauhallisia ja hiljaisen näköistä tässä ennusteessa, että pieniä kohonneita ukkosen todennäköisyyksiä sitten viikonlopun aikana täällä Suomen eteläpuolella. Mutta jos nämä ukkoset ei ole meillä niin, ja rajussa kesäsää, niin missä se sitten on? Tässä kuvassa näkyy European Civil Labin tämmöinen tuote, jossa ennakoidaan suurien rakeiden todennäköisyyttä ja salamoinnin todennäköisyyttä. Ja tässä on nyt sitten torstai-päivälle tämä kartta ja keltaisilla sävyillä näkyy nyt sitten näitä ukkosen todennäköisyyksiä täällä, sama kuin näkyy tuossa edeltävässä niin esityksessä, niin myös täällä maan itäosassa pientä kohonnutta ukkosen todennäköisyyden signaalia. Ja tämä kaikkein rajuin sää nyt on sitten täällä Alppien ympäristössä ja valkoisilla viivoilla näkyy vähän tämmöisten kaikkein isoimpien rakeiden todennäköisyyksiä, yli 5 sentin kokoisen rakeiden todennäköisyyksiä ja sitten näillä tämmöisillä sinertävillä ja vähän ehkä tonne violettiinkin päin vivahtavilla väreillä sitten näkyy noiden pienempien yli 2 sentin kokoisten rakeiden kohonneita todennäköisyyksiä. Eli täällä niin kuin Alppien ympäristössä nyt sitten tapahtuu torstain aikana. Ja sitten voidaan vielä kurkata tuossa sitten entäs nämä jatkopäivät. Otetaan tähän Euroopan keskipitkien ennusteiden keskuksen tuote, jossa kuvataan ukkospilvien käytettävissä olevaa energiamäärää kerrottuna sitten tuuliväänteellä. Tämä nyt käytännössä on semmoinen parametri, joka osoittaa sitten tämmöisten vaarallisten ukkospilviympäristöjen osumista kartalle. Eli tässä näkyy, että perjantainakin sitten täällä Keski-Euroopassa on suhteellisen iso alue tätä kohonnutta todennäköisyyttä ja sitten alue liikkuu tässä nyt sitten viikonlopun edetessä pikkusen itään tai kaakkoon päin ja samalla tämä signaali heikentyy. Tämä ei nyt ole sinänsä mitenkään yllättävää, että signaaliennusteen pidentyessä heikentyy, mutta tuossa saa sen kehityskulun kuitenkin. Eli loppuviikkona, niin viikon aikana, niin Suomesta hyvin kaukana nämä vaarallisten ukkospilvien alueet. No siinäpä oli tämänkertainen videoblogi. Laita kanavaa tilauksia ja peukkua ylös ja jatketaan sitten uusilla aiheilla seuraavalla kerralla. Moikka moi!